No niin, morjesta vaan. En ole vielä lähtenyt ulkoilemaan tässä, kun aika rientää, mutta mulla on pieni ongelma, aika isokin ongelma tässä, että tarttisin tällaisen, niin kuin vähän niin kuin tämmöisen, mikä tässä on, mutta ilman tätä metallista tappia, missä on tämmöiset kierretappit, niin mä en tällaista metallista kierretappia en tarvitse. Mä haluaisin ilman sellaisen, ilman tällaista metallista kierretappia, missä on kierteet, niin ilman sitä, ja mä en saa tätä helvettiin tässä tätä kierretappia pois, niin tää meni roskiin tällä, niin kun tällä mä en tee nyt yhtään mitään. Niin se ei ole tässä tapauksessa, mä en sellaista tarvii. Mä tarttisin tällaiseen, mikä tässä on kuvassa, tai tässä mitä mä pidän kädessä, mutta ilman tätä saakutin tappia, että mä saisin sen ruuvattua tähän päähän näin. Tähän päähän pitäisi saada ruuvattua semmonen juttu, niin mä saisin ton GoPron tohon kiinni tähän tappiin. GoPron saisin tähän sitten. Ja sit kun mä saisin GoPron tähän, niin taisi ihan helkati hyvä GoProlle. Mä voisin aina jättää tän johonkin, kun mä kuvaan videon, niin tän voisi vaan jättää johonkin ja asettaa GoPron tiettyyn asentoon ja sitten kuvata videoa. Kun jättää vaan GoPron johonkin ja se kuvaisi. Mutta kun mä en saa sitä tohon päähän, se ei mene tohon päähän millään. Kun tässä... Ja kun ei tommonen pää, tämä pää, mikä tässäkin nyt on, ei se vittu mene, ei se vaan mene tähän näin. Mä otan sen nyt yhdellä kädellä demootteelle, niin ei se mene. Että sellaista, tohon tarttis nyt sen tietyn pään, mikä GoProssa on, mutta mulle ei sellaista nyt satu tässä lähdössä olemaan, niin harvittaa, kun ei oo sellaista. Ja mä yritän kikata ja mulla pitäisi olla yhdessä paikassa semmonen pitäisi olla, mutta kun mä en tiedä missä semmonen se vanha kolmijalka menee, minkä mä oon pistänyt paskaksi, niin missä semmonen nyt, missä se nyt kyhäilee menemään. Onks mä heittänyt sen roskiin vai missä se nyt paukattaa menemään. Niin mä tarvitsisin sellaisen systeemin tuohon mun kolmijalkaan, niin mä voisin ottaa sen kolmijalan testiin, että miten mä sen testaisin sen kolmijalan sitten sillä näppärästi. Voisin hyödyntää ja kantaa tuon kolmijalan messissä ja sitä aina asettaa kolmijalan tiettyyn kohtaan, mihin mä haluun sen jättää ja laittaa GoPron kiinni siihen. Ja sit se on aina tietyssä asennossa, kun se kuvaa video, kun mä jätän ton kolmijalan jonnekin, niin se olisi helvetin hyvä. Kun tän vaan jättää niin kun tän kolmijalan esimerkiksi tohon noin. Esimerkiksi tohon, kun se jättää tollain. Tollain tohon noin ja tohon GoPro päälle, niin tossa se olisi helkati hyvä tossa noin. Tossa se olisi niin hito hyvä, mutta kun... Näin se olisi vaan hyvä, kun tämä vaan jättää johonkin, mutta kun mulla ei tähän ole sitä päätä. Mä en voi ottaa... Tähän voi laittaa toisen kameran, missä on toi reikä tuolle, että tää kiertää sinne kierteisiin. Tommoset niin kuin digikamerat ja sitten toi noi videokamerat ja järkkärit. Ne kierretään tähän päähän, mutta tähän ei saa GoProta millään. Mulla kyllä on Ja sitten mulla GoProlle on kyllä... Täällä laatikossa mulla on yksi. Missä se täällä nyt menee? Menotkaas nyt hetki, kun mä saan sen täältä jotenkin jostakin. Mulla täällä on tämmönen GoPro, missä lukee GoPro. Tässä lukee GoPro. Ja täällä on tämmönen pieni. Mä en halua tämmöstä pientä, näin saatanan pientä, kun on vähän isomman, tukevamman. Mutta täällä on tämmönen pieni jalka. Tässä on tämmönen tosi, tää on ihan saatanan pieni kolmijalka. Kyllä tää nyt ajaa asiansa, mutta tää ei ole niin hyvä kuin... Tää ei ole niin hyvä kuin se tommonen paksumpi ja isompi, vakaampi kolmijalka. Hitto kun niin jaa. No, piru kun niin jaa, niin saatanasti. Niin jaa, niin saatanasti. Ei voi mitään. Nyt se pysyy siinä hetken. Niin haluaisin vähän tukevamman kolmijalan. Tämä on tukevampi kuin tämä pieni. GoPro on oma tämmönen hikinen pikkuinen. Tää on näin saatanan pieni. Niin mä haluaisin vähän tukevamman tällaisen.
mistä saa ton, tohon, tohon mä saan nyt GoPron kiinni tähän näin, mutta kun mä haluaisin vähän tukevamman kuin tämmöisen pienen, tällaisen aneemisen pienen, mä haluan tukevamman, mutta kun mulla ei sellaista nyt ole tähän lähtöön sitä, tällaista, että mä saan GoPron kiinni ja kierrettyy tästä näin, ja kierretään se siihen systeemiin kiinni, niin mulla ei nyt sitä systeemiä nyt ole sitten, että mä pystyisin kiertämään sen siihen, niin mulla ei sellaista nyt tähän lähtöön, mä tarttisin siihen nyt semmoisen systeemin, mutta mistä mä semmoisen teen? Mä tarttisin sellaisen ulkoiluun, se olisi ihan helvetin hyvä ulkoilu, sori nyt kielenkäyttö, mutta se vaan olisi niin näppärä, se olisi niin näppärä se osa, kun mulla ei nyt sellaista ole tässä lähdössä, niin täytyy sitten vaan mennä sitten ihan muuten vaan ulkoileen sitten, ja ei sitten saada, mä olisin saanut semmoisia videoita, jos mä olisin halunnut, mutta nyt se on hankala toteuttaa, kun mulla ei semmoista kolmijalkaa ole, mihin mä saan näppärästi tuon GoPron kiinni, mä en saa tähän sitä nyt sitä GoProta kiinni, kun mä haluun tähän sen, tähän päähän mä haluun sen, mutta kun mä en saa. Se tässä on ongelma nyt tässä lähdössä, mutta ei tässä sen kummempaa. Ei ole sen kummempaa, muuten on kaikki on 5/5, mutta mulla on yksi ongelma, että mä en saa sitä nyt siihen. Mulla on se yksi kolmijalka jossakin, missä on se mun mielestä, siinä on semmoinen pää, minkä voisi tohon kietoa ja pitää se tossa. Tai ottaa taskuun aina mukaan, että se voisi tohon kyhätä sit, kun tarvii tota kolmijalkaa ottaa mukaan. Näillä ei tee yhtään mitään, tällä sillä on ihan perseestä. Mä oon kännyköille tarkoitettu, niin ei tee mitään. Tämmöstä. Niin ei tästä oikeastaan vielä päästy lähteä ulkoilemaan sen takia, kun mulla on yksi ongelma. Olisin ottanut sen mukaan ja olisin ehkä saanut tehty jotain videoa. Mutta lähdetään sitten ulkoilemaan ja tehdään jonkunlaista videoa. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämmöinen ongelma tällä kertaa.